Tupakoinnin lopettaminen voi olla vaikeaa, varsinkin kun televisiosta tulee jatkuvasti nikotiinipurukumin mainoksia. Ärsyttävät nikotiinipurukumin mainokset vaikuttavat tieteellisesti aivoihisi ja saavat sinut haluamaan tupakkaa. Mutta ei hätää, tupakan himosi on nyt ratkaisu. Nimittäin tällaiset nikotiinipussukat tällaiset. Tiesitkö, että jopa 40% tästä kuviosta on sininen? Minäkin poltin tupakkaa ennen joka päivä, mutta nykyään käytän tällaisia nikotiinipusseja joka päivä. Vautsi vaude vau. Miksi olla koukussa tupakkaan, kun voit olla koukussa näihin nikotiinipusseihin? Nikotiinipussit. Nyt nikotiinipussi kaupoissa. Nikotiini.